mopoauto siinä videossa. Ois aika meemi. Ois aika meemi. Jos teet, mä teen susta roasti. Oot siinä Mä teen susta ränti, jos sä teet tollasen video. Jos sä teet mun pikkuudesta videon, niin mä teen distrackin susta. Haluut mä teen susta distrackin. Mulla on mikki tossa vieressä suoraan, mä alan nyt räppää. Nykyisellä vaan. Mauton haisee pahalle, mädälle kalalle. Skrr, skrr. Kaikki kommentoi mitä ne veikkaa, mikä on Jusu munan mitta. Mä veikkaan 1 senttimetri. Tää on tieteellisesti tutkimus. Vittu et väsyttää. Tieteelliseen tutkimukseen hei menee tää, et älkää huoliko. Sitten tehdään semmonen hauska trikki, että me hommataan sun merirosvonimi. Sun merirosvonimi on niin, kun sä laitat yhteen sen niin sen numerosarja siitä edestä, sitten se päivämäärä ja sen 3-numerosen jutun sieltä takaa, niin se on sun merirosvonimi. Sitten sä laitat sulle chattiin. Sit sä laitat vielä sun ei kun sun mutsin ton. Sosiaaliturvatunnuksen. Painkilleri, mä droppaan sulle. Se on pensaas. Se on pensaas siellä vissiin. Eikä. Missä se on? Mä näen se. Sano vaan. Osun siihen pari kertaa. Missä on? Tuossa ton pikkukopin vasemmalla puolella oli äsken. Joo tossa. Se on juoksee tuolla takana tuota sinistä paskaa kohti. Joo, mä oon tossakin. Yli 4. Tos, se on tos. Eikö sun pitää klikata Mitä sitä mainosta? vittua? Se sai mut. Älä huoli. Ottakaa se. Mä sain se. No vähän... Nosta mut vaan tästä. Chatin moderaattori on vähän niinku pay to win. Tiedättekö, mä teen tutorial, miten saada helppoa rahaa, okei? Te menette Googleen, kirjoitatte kuvahakuun pankkikortti, otatte sieltä ne numerot ja maksatte sillä. Eikö siis, mä en tiedä näkyykö se muilla, mutta mulla toi imeen puu aina kun mä kävelen, niin se vaan niinku varppaa tuolla silleen. Ihan me utsi pois. Joo, mullakin. Mitä vittua? Mitä vittua? Mikä sitä muuta vaivassa? Testatko tästä tuot tähän taakse ja tää se vaan... Vittua. Täällä vetää äijä. Missä? Tästä suoraan eteenpäin. Tapoin. Hyvä. Se oli se vitsi, Se oli mutta varmaan se... se Joo, se oli viikko. Siis tiiäksä, kun mä olin vielä 9-luokalla, niin joku Jonne tuli mun luokse, joku 7-luokkalainen, niin se on tietysti huonompi ihminen, kun se on mua nuorempi. Niin se tuli mun luokse ja silleen, hei Jusu, mä oon kuullut, että tää on sun IP, sit rupee luettelemaan jotain random numeroita. Joo, mä muistan mun Se oli silleen, mitä vittua se selitetään. Joo, mä muistan mun IP-osoitteen ulkoa ja se ei todellakaan vaihdu kerran vuorokaudessa. Nänänänänänänänä. Slim. Hei, sulle pitää keksiä joku watermarkki, kun Jusustahan tulee artisti nyt. Juu. Tai sit se on vaan 30 sekkaa sitä, kun mä kilju. Se on kanssa aika hyvä. Ei, mun mielestä Sit pitää maksaa, että saa sen kiljunnan pois. Ja jengi on liian pinnallisia nykyään ajattelee, no mitä jos mä teen video, niin kaikki haukkuu. Mä silleen, fuck that, jos joku haukkuu saa, niin anna haukkuu silleen. Kato, YouTube-draamassa on se hauska juttu, ettei se kestä kauhean pitkällä, että sä oot raiskannut jotain pikkulasta. Sit se Eikä kestää sekään vissiin pitkään. kestä hirveän kauan. No, siis toi Juhan draamahan kesti aika lyhyen aikaa. Vaikka eikö sekin kyllä ollut joku 16, en mä tiedä niitä ihan taustoja. Mut tiedätkö sä mikä mua mietityttää tossa? Ei siinä ollut mitään raiskausta vaan. Niin siis seksuaalista häirintää jossain snapista tai jotain. Mut joo, niin. Niin siinä Juhan jutussa, mä luulin, että me oltiin jo täällä. Juhan jutussa mietityttää, että niinku, sitä on pakko olla jonkun kiristänyt tai jotain, kun se niinku nousi, tai poisti sen kanavan ennen kuin kukaan tiesi tästä jutusta. Niinku, että joku on ottanut sen niinku esille ja laittanut sille viestiä siitä ennen kuin se poisti sen kanavan ja sit sitä pelotti ja se poisti sen. No siis Novahan teki videon, mä olin Novan vieressä sohvalla, kun Roosa laittoi vittu viestin. Sitten Nova oli tälleen, kato kuka koodas mua. Roosa oli laittanut Se oli siis viestin. jälkeenpäin vasta. Niin se oli päivä sen jälkeen. Niin. Musta tuntuu, että siinä oli jotain takana. Mutta Mä en halua lähteä mitään, tiiätsä, niinku silleen, you know, että joku olisi tehnyt jotain, mutta vähän outoa, you know. Ja sitten se ihmeen Roponenkin laittoi viestiä pari päivää ennen, että se ei enää striimaa Juhan kanssa, kun Juha teki jotain. Roponen ties. Niin. Se ties aikaisemmin. Mä oon nähnyt nuo paperit. Mä oon nähnyt se blurraamattoman. Koska mä olin siinä vieressä, kun se lähetti sen. Ja sen Roosan nimi oli siinä uhrin. Juha voisi saada toi Juha aikamoiseen kuseen, koska toi on aika laitonta. No me sanottiin me sanottiin Juhalle, että nosta syytä sitä vastaan, toi on laitonta. Siinä paperissa luki vielä, että pidettävänä salas 60 vuotta. Niin kuin Nova sanoi siinä videollakin tolleen. Joo. Ihan täysin sanasta sanaa, mitä mä sanoin äsken. Ja sitten
Deatan muija, toivotaan nyt, ettei se soita täällä kyttiä, mutta se vaikuttaa silleen vähän semmoiselle ammattiloukkaantujalle, se on koko ajan draamassa. Sitten se laittoi esim. Kun joku oli sanonut jodelissa sitä oli kirjoittanut jodelia, että Deatan muija vaikuttaa yksinkertaiselle, niin sitten se oli laittanut, että yksinkertaiseksi haukkuminen täyttää rikoksen merkit. Otin yhteyttä poliisille ja jodeliin. Mun mielestä Deata on hyvä ja mä haluan ottaa mitään kantaa mihinkään parisuhteisiin. Mut niin. Kiitti vitosta. Joo, siis antaa, Sano vaan faktoja, mitä on tapahtunut. tekee mitä tekee, mutta se muija on vähän tommonen. Deata on hyvä ja niin kuin on tavannut henkilökohtaisesti. Älä juokse siitä edes turhun, kuolet. Ne. Me auto taakse. Tuolla vasemmalla What the yksi fuck äijä, was mä otin that? yhden alas. Ai saatana, tää alue tekee damagea. Ai vittu, juokse nyt vittu. Oi Mä sain tapo. Ei tuolla Kun se ei. on pieni. mitä vittu. Hei, tossa takkaan, hurru tälle taakse. Teidän sun hurru. Tuolla. Siellä jossain on. Tappo. Mä en tiedä, onko tuo tyyppi vai ei. Joo, siellä on tyyppi auton takana. Joo, älä puske, mulla on naatti, älä puske, mulla on naatti. Heitä naatti. Vittu ku. Anna pala. Hei, Oi, saatana. ei saa kiroilla Mistä chatista, on kristitty servo. Hur, anna pala. Tapassa. Siihen lisäksi on 2. Siinä autolla, mikä palaa. Siellä on siellä Siis suunnilleen. itse Mitä heitä ammuin maa? just äsken tyyli joku 3 äijää. Okei, mä knoffasin Joo, yhden. Okei, hei oikealta. Teidän selässä. mä en tiedä missä on. Selässä. Joo, Ei voi olla selässä. se Voi oikea. olla. Vilmerkinen, on kato pakko oikealle. olla siellä, koska... Taakse, ei taakse. puhuta. Oikealle. Mulla on sitten vaan yksi bandiketti. Yes, Nice. voitettiin. Hyvä Nice. pojat. Ai. Muutamme ketsuppi, nice. Chicken, ei kun mitään, chicken dinner. 5 tappoa. Nättiä pojat.